Kuuntelette syksyn ensimmäistä ammattiliikenneradiota, on elokuu ja kaikki oikeastaan sitten tuon monivaiheisen kesän jälkeen hyvin. Meillä hieman kouluasiaa, toki muutakin ammattiliikenneasiaa. Aloitamme ammattiliikenneuutisilla Ilari Viippola. Suomen Kuorma-autoliitto ja Linja-autoliitto ovat äärimmäisen pettyneitä siihen, että valtion budjettiesitykseen ei sisältynyt dieselöljyn polttoaineveron alentamista, eikä budjettiriihikään tuonut asiaan muutosta. Järjestöt toivovat, että budjettiesityksen eduskuntakäsittelyn yhteydessä eduskunnan enemmistö toimii aiemmin ilmoittamansa kannan mukaisesti ja sisällyttää dieselöljyn polttoaineveron alentamisen lopulliseen budjettiesitykseen. Järjestöt ovat huolissaan myös ammattiliikenteen kuljettajakoulutukseen käytettävien budjettivarojen leikkaamisesta puoleen tämänvuotisesta. Suomen Kuorma-autoliiton toimitusjohtaja Seppo Sainio painottaa, että tavarankuljetuspuolella ongelmana on ollut siirtää polttoaineen hinnankorotukset kuljetusmaksuihin, koska alalla ei ole viranomaisen hintavahvistusmenettelyä. Tämä on ajanut monet yritykset kassakriisiin. Linja-autoliiton toimitusjohtaja Heikki Kääriäinen puolestaan sanoo bussiliikenteen joutuneen nostamaan liikennepolttoaineiden hintakehityksestä johtuen lippuhintojaan yleistä inflaatiokehitystä nopeammin. Kuorma- ja linja-autoliitossa ihmetellään sitä, että Suomi on vähentämässä maantieliikenteen koulutusmäärärahoja samanaikaisesti, kun EU tulee vaatimaan jäsenvaltioiltaan maantiekuljetusalan kuljettajakoulutuksen tehostamista ja yhdenmukaistamista. Valmisteilla olevan direktiivin mukaan jäsenvaltioiden tulee osoittaa lisää varoja alan kuljettajakoulutuksen tehostamiseen ja määrän lisäämiseen. Taksien kysyntä on vilkastunut suurimmissa kaupungeissa tänä kesänä aiempiin kesiin verrattuna. Suomalaisten hyvä taloudellinen tilanne on heijastunut selvästi taksien kysyntään. Eurooppalaistumisen myötä myös turistien virta maahamme on kasvanut. Kesä ja heinäkuu ovat perinteisesti olleet takseille hiljaista aikaa, mutta nyt isoimmissa kaupungeissa on nähtävissä kysynnän nousua, Taksiliitosta todetaan. Maalaiskunnissa toimivat taksit joutuvat kuitenkin edelleen odottelemaan asiakkaita, sillä kuntien säästökuurit ovat vähentäneet ajoja. Maaseudulla yksityisasiakkaat eivät perinteisesti käytä paljon taksia. Syyskuun ensimmäisenä päivänä käynnistyy Perämeren kaariprojektin tuloksena bussilinja Oulun ja Luulajan välillä. Vuoro ajetaan kahdesti päivässä. Liikenne jatkuu kokeiluna vuoden 2001 kesäkuun loppuun saakka, jonka jälkeen se on tarkoitus vakinaistaa. Linjan arvioidaan saavan suosiota erityisesti opiskelijoiden keskuudessa, sillä opiskelijavaihto Luulajan ja Oulun yliopistojen välillä on yleistymässä. Ruotsin puolella bussilinjaa hoitavat Central Bus-yhtiön kuuluvat yrittäjät. Suomessa reittiä ajaa veljekset Salmela Oy. Alkuvaiheessa matkustajat vaihtavat bussia Haaparannassa, mutta tavoitteena on päästä hoitamaan reittiä ilman vaihtoa. Matkalle asiakas kuitenkin tarvitsee bussin vaihdosta ja rajanylityksestä huolimatta vain yhden lipun. Kuljetusala on tyytyväinen elokuun alussa voimaan tulleisiin uusiin elintarvikekuljetusten laatuvaatimuksiin. Niiden mukaan elintarvikekuljetuksia hoitavien kuljetusliikkeiden pitää tehdä ensi maaliskuun alkuun mennessä ilmoitus toiminnastaan kunnan terveyden suojeluviranomaisille. Lisäksi käyttöön otetaan niin sanottu omavalvontajärjestelmä. Suomen Kuorma-autoliiton puheenjohtaja Jukka Vuorinen kertoi viikonvaihteessa elintarvikealan kuljetusyrittäjien kesäpäivillä Sotkamossa pitävänsä molempia vaatimuksia perusteltuina elintarvikkeiden laadun säilyttämisenä korkeana koko tuotantoketjun ajan tuottajalta kuluttajalle. Vuorinen sen sijaan arvosteli elintarvikelainsäädäntöämme, jonka määräyksiä hän piti eräältä osin ristiriitaisina. Esimerkiksi jauhelihan lämpötilavaatimukset vaihtelevat riippuen siitä, sovelletaanko kuljetusten hygienialainsäädäntöä vai kaupan terveydensuojelulainsäädäntöä, Vuorinen huomautti. Hän vaati pikaista elintarvikelainsäädännön ristiriitaisuuksien poistamista. Mobilia Kangasalan Kisarannassa esittelee elo-syyskuun ajan tamperelaista taksielämää valokuvanäyttelyssä Elämää Pirssin penkillä. Joulukuussa 1999 vietetyn 75-vuotisjuhlansa kunniaksi Tampereen taksiautoilijat ry julkaisi Aila Hintsan kirjoittaman taksihistoriikin Syntymä, elämä, kuolema, aina on mukana taksi, jonka kuvamateriaaliin nyt esillä oleva näyttely perustuu. Nähtävillä on tamperelaista taksiammatin harjoittamista miltei 100 vuoden ajalta.
Ammattiliikenneradiossa sitten linjoja ja lankoja pitkin yhteys tuonne Kymenlaaksoon. Ja siellä meillä on sitten puhelimessa Vesa Rouvinen. 3 kirjainta AKK. Mitä se tarkoittaa? No niin, sehän tarkoittaa ammatillinen aikuiskoulutuskeskus. Näin, ja sinä olet siellä projektipäällikkönä ja nyt pitäisi selvittää sitten kuuntelijoille, mikä on KI-koulutus. No niin, KI-koulutus on tällainen Motivan kehittämä linja-autoalan koulutusohjelma. Ja sen tavoitteena on kouluttaa yrityksen koko henkilökunta, jos vaan suinkin mahdollista, niin energiaa ja ympäristöä säästäviin toimintatapoihin. Tämä on lähtökohta KI-koulutukselle. Onko tämä KI-koulutus, kulkeeko se yhtä jalkaa tämmöisen taloudellisen ajan kurssin ja koulutuksen kanssa? Kyllä, kyllä aivan. Tämä on aivan sama asia. Just näin. Ja teillä siellä sitten on muun muassa tämmöinen liikennöitsijä ja linja-autoyritys kuin Puolakka Oy kurssittanut koko henkilökuntansa. Onko tämmöisellä ihan selkeä tilaus? Eli saadaanko tällä jotain ihan selkeää hyötyä vai miksi tämmöisiä pidetään? No kyllähän ilman muuta se siihen perustuu tämä homma. Ja meillä on tätä käytännössä 98 vuoden alusta tätä hommaa vedetty ja se kuuluu osana tämmöisen ESR-projektin. Eli tämä projekti, niin kun pikkusen taustaa puhun, niin projekti toimii tämmöisen entisen Kymenlaani alueella tällä hetkellä. Ja se loppuu nyt tämän vuoden loppuun. Ja se, minkä takia me tätä asiaa niin kun vedetään, on tosiaan energia- ja ympäristösäästävää hommaa. Ja linja-autoyritykset haluaa tietenkin tämmöiseen ryhtyä. Ja sehän on ihan luonnollinen asia, että nykyisin Markosta kiinnittää asiaa. Ja jos tämmöisellä hyvin pienellä sijoituksella saa semmoisen koulutuksen, jolla opitaan oikeita ajotapoja, monesti niiden vanhojen, ehkä omasta mielestä hyvien ajotapojen tilalle uusia systeemejä. Niin muun muassa Puolakka on ollut meillä koulutuksessa, Puolakan linja-autoliikenne, ja heidän kuljettajat koulutettiin tähän, ja tilausta tosiaan tälle hommalle on, koska säästöjä me saadaan aikaan. Tässä varsinaisesti tässä koulutuksen yhteydessä säästöt näyttelevät toki aina isompia summia, mitä sitten sinne selkäytimeen jää, jos näin voi sanoa. Ja, mutta heilläkin oli sellainen 20% luokkaa tämä koulutusaikainen säästökuvio, mitä saatiin aikaisemmin. Se on aika huomattava määrä. Siinä täytyy olla silloin jo henkilökunnalla ja kuljettajilla ihan selkeä motivaatio tähän juttuun. Mistä semmoinen löydetään? Joo, kyllä ilman muuta. Ja tietenkin meillä on ammattitaitoiset kouluttajat, se on lähtökohta ja ajanmukainen kalusto ja kyseiset emmet siihen mukana, että tämä homma toimii. Ja tosiaan 20% säästö me pystytään tietenkin tässä koulutusaikana se säästö mittaamaan pelkästään polttoainekulutussäästönä, mutta se ei todellakaan siihen lopu tämä säästöhomma. Että siinähän on renkaat, mitkä säästyy, kun näitä oikeita tapoja noudatetaan. Sitten on tietenkin olemassa ajoneuvon kaikki muut semmoiset kuluvat osat ja liikennevahinkojen määrää on pyritty pienentämään näille. Ja käytännössä voi sanoa, että kuljettaja oppii lukemaan liikennettä säästämään itseään samalla. Eli ei ole sitä pakkopulla, että mennään kovaa koko ajan. Niin, no kun puhutaan myös näistä laatuluokituksista, sitten niitä on kaiken näköisiä ja kaiken numeroisia, niin tämä täytyy olla pikkusen erilainen kuitenkin, mutta kulkee yhtä jalkaa sitten näiden kanssa. Kyllä, tässä on hiljattain oli tässä Kymenlaaksossa muun muassa eräs linja-autoyritys, joka sai tämmöisen ympäristökatselmustodistuksen kyseisen koulutuksen pohjalta. Eli me lähdettiin kouluttamaan ensin tämä KI-koulutus ja sieltä kautta sitten ympäristökatselmustodistus annettiin firmalle. No projektipäällikkö Vesa Rouvinen, mitäs matkustaja, kuluttaja tästä saa muuta kuin turvallisempaa kyytiä? No nykyisin tietenkin otettava aina rahaa huomioon monessa asiassa ja kun ei pystytä enää oikeastaan
niin kuin hinnalla kilpailemaan esimerkiksi näissä kuljetusasioissa, niin sitten kilpaillaan laadulla. Ja kyllä, olen aivan vakuuttunut asiasta, että kun tämä henkilö kuljettaja on käynyt tällaisen koulutuksen, niin hänellä on varmasti tämä ajotapasysteemi, se muuttuu, sanotaan hyvinkin monella henkilöllä. Eli pyritään tasaisempaan ajoon, otetaan huomioon rullausmahdollisuuksia, ennakointia liikennevaloihin kaikkeen, että ajo on tasaisempaa ja enpä pitäisi varmaan vääränäkään tietona, että se voisi vaikuttaa kyllä sitten hintoihin lopun perästä kuitenkin. Ajojen määrään tuntuu vaikuttavan, nimittäin toimitusjohtaja Veli-Matti Puolakka on ihan saavuttamattomissa ulkomailla ja on kuulemma koko kesän ajanut ulkomaan liikenteessä. Ja näin ollen emme hänen haastatteluaan tähän ohjelmaan saaneet, mutta kyllä tämä tässä ymmärtääkseni aika tyhjentävästi esiin tuli. Kiitoksia. Se on se aika vuotta, kun pihlajanmarjat punertavat ja koulut ovat alkaneet. Me puhumassa koulukuljetusten turvallisuudesta markkinointipäällikkö Erkki Turusen kanssa. Suomen Taksiliitto on mukana tämmöisessä projektissa, joka on verraten uusi. On tehty tämmöinen kuljettajan opas ja nyt siihen tehdään lisää oheismateriaalia. Se on vielä painovaiheessa. Pidetäänkö se näissä henkilökuljetus sektorin asioissa tuota turvallisuutta nyt sitten niin ensisijaisena, että siihen noin huomattavasti satsataan? Kyllä, ehdottomasti meillä yleensäkin taksialalla turvallisuus on ykkösasioita ja nimenomaan tämä koululaiskuljetus on meille niin suuri haaste, kokonaisuus, että siellä se vielä korostuu ja kun muistamme, ketä siinä kuljetetaan, eli meidän kaikkien yhteisiä ystävimme, eli pikkulapsia. Niin, siinä kuljetetaan tulevaisuutta ja sitten melkoiset määrät. Kuinkas tänä vuonna? 10 000 taas. No, joka vuosihan meille tulee uusi ikäluokka, eli noin 60 000 ikäluokkalaista, joista toki eivät läheskään kaikki kuljetuksessa ole mukana, mutta suuri osa ja aika suuri osa myöskin tietysti taksissa. Tuo kesä on semmoinen kummallinen aika, että siinä vähän väljähtyy nuo opit ja pitää ikään kuin uudelleen harjoitella sitten näitä asioita ja siinä on melkoisia kampanjoita aina turvaan lapsen koulutie ja muuta vastaavaa, tiedotusvälineet voimakkaasti mukana ja näin päin pois. Taksialalla tietysti on suurimmat valmiudet tässä henkilökuljetuksessa ja näissä turva-asioissa kuin Matti Meikäläisautoilijalla, mutta vaatii kuitenkin sitten huomiota aina kun koulut alkavat. Kyllä, tämä koululaiskuljetuskokonaisuushan on aina joka vuosi uusi sillä tavalla, että se ei ole niin yksinkertaisesti, että otetaan vaan oppilaat kyytiä ja viedään, vaan ne joudutaan kaikki reitit suunnittelemaan uudelleen, koska oppilaat asuvat eri paikoissa kuin ehkä edellisenä vuonna ja niin edelleen. Lukujärjestykset ovat erilaisia, aikataulut joudutaan suunnittelemaan uudelleen ja niin edelleen. Eli iso kokonaisuus, joka on monimutkaisempi, mitä se päältä päin näyttää. No tässä kuljettajan tässä julkaisijat ja kustantajat, siinä on oikeastaan koko kirjo, siellä on opetushallitus, liikenneministeriö, sisäasiainministeriö, Suomen Kuntaliitto, Suomen Taksiliitto, Linja-autoliitto ja Liikenneturva. Se on viime keväänä valmistunut ja nyt tätä oheismateriaalia, kelle se on suunnattu ja mihin käyttöön? Joo, tämähän opas, mistä mainitsit, se on sillä tavalla uusi, mutta se on ollut olemassa jo alun perin lähes 10 vuotta, nyt se vain uudistettiin viime kevään ja nyt parhaillaan on menossa painoon sitten tähän oppaaseen liittyvä kouluttajan materiaali, joka on selvästi syvemmälle menevä kuin tämä pelkkä opas. Eli tämä tarjoaa hyvän apuneuvon sitten niille, jotka näitä koululaiskuljettajia kouluttavat, lähinnä taksisektori itse, mutta myöskin kunnat, liikenneturva, poliisi ja niin edelleen. Eli erittäin käyttökelpoinen työkalu siihen. Tässä pöydälläsi on lämpimäiskappale tämmöisestä. Se on tuonne sininen kansio ja siellä on sitten kalvoa ja siellä on kuvaa ja siellä on tietoa. Siinä on koko tuo asia laitettu yksiin kansiin ja semmoiseen muotoon, että anteeksi nyt vaan, että se hölmömpikin ymmärtää. No se on pyritty tekemään nimenomaan sellaiseksi, että se sanoma välittyy mahdollisimman tehokkaasti ja
tietysti turvallisuus siinä aina nousee ensimmäiseksi. Tokihan siellä paljon muutakin on, että kuinka näitä pikkuasiakkaita kohdella ja niin edelleenkin. Tähän asiakaspuoleen, myös asiakaspalvelupuoleen on hyvin paljon kiinnitetty huomiota, mutta niin kuin sanoin, että ykkösasiana meillä se on, että kaikki toiminnot suunnitellaan niin, että tämmöistä turvallisuusriskiä ei pääse mihinkään muodostumaan. Se tarkoittaa liikennettä, mutta se tarkoittaa myöskin sitten esimerkiksi toimintoja siellä koulun pihalla, jossa voi sattua mitä vaan, jos ne asiat, niitä asioita ei huomioida riittävästi. No, tänä vuonna koulujen alkaessa on jostain syystä vedetty voimakkaasti esille tuo suojateitten turvattomuus. Siitä on oikein tutkimuksia tehty ja aika dramaattistakin tarinaa esimerkiksi televisiossa on esitetty tässä koulujen alkaessa. Onko taksinkuljettajalla kuinkakin merkittävä tehtävä kerrottaessa näistä tämmöisistä muuhun liikenteeseen liittyvistä asioista? No, tämä nyt on sitten minun oma henkilökohtainen mielipide, kun otit puheeksi tämän nimenomaan suojatieturvallisuuden, niin olen itse tehnyt havaintoja siitä, että hyvin holtittomasti esimerkiksi suojatien eteen pysäköidään, joka minusta on sellainen liikennerike, että se pitäisi kriminalisoida paljon tai sanktioida paljon enemmän kuin pysäköintivirheenä. Ja sitten tämä suojatien eteen pysähtyneen auton ohittaminen pysähtymättä, minusta sekin pitäisi kriminalisoida nykyistä rankemmin, jotta siitä päästäisiin eroon. No, löytyykö taksisektorilla ihan selkeästi joku semmoinen asia, joka vaatii entistä enemmän huomiota nyt, kun tämä koulutuskansiokin sitten valmistuu? No, se, missä meillä on ollut käymistilaa viime aikoina, ja siitä on paljon puhuttu, ja uutta on jouduttu oppimaan nämä turvavyömääräykset, koska viime vuoden loppupuolellahan ajoneuvohallintokeskus uudisti turvavyöohjeita, ja se tulee tarkoittaa sitä, että meillä uusissa taksiautoissa oppilaskuormat tulevat pienenemään, ja se, että sitten osataan niiden sääntöjen mukaan oikein kuormittaa, niin siinä meillä on aika paljon iso työmaa vielä edessä. Sittenpä mennään ammattiliikenneradiossa järjestöasiaan, joka on ehkä kesän kuuminta tavaraa ollut ihan kansallisessa mielessä ja kansainvälisessäkin mielessä. Suomen Kuorma-Autoliitto nimittäin luki semmoiset madonluvut tuonne Venäjän tullin suuntaan tuossa TIR-asiassa. Se TIR on tavalliselle kuuntelijalle edelleenkin vähän mystiikkaa, mutta liittyy tuohon tullikäytäntöön ja kansainväliseen liikenteeseen. Nyt ollaan sitten siinä vaiheessa, koulut ovat juuri alkaneet ja ihan tuoreeltaan tuolta kokouksesta tuli Suomen Kuorma-Autoliiton toimitusjohtaja Seppo Sainio. Tämä on aika kova juttu ja joku vuosi sitten silloisen Neuvostoliiton kanssa tämmöisiä ukaaseita ei kenellekään olisi tullut mieleen edes antaa. No, sen vanhan systeemin aikana, en toki sitä mitenkään kannata, niin ne oli kumminkin jonkunlainen järjestys siellä maassa. Ja täytyy sanoa, että erätaiset silloin toimi ehkä jopa paremmin kuin tänä päivänä. Mutta tästä meidän TIR-jupakasta niin täytyy sanoa, että nämä meidän jyrkät toimenpiteet ovat johtaneet siihen, että nyt on saatu sopimuksia aikaan meidän kansainvälisen järjestön ja Venäjän tullikomitean välillä. Ja myöskin Suomen tullihallitus on neuvotellut asioita kuntoon. Ja nyt me haluamme lähteä testaamaan sitä, että toimivatko nämä sopimukset ja toimiko Venäjän tulli tämän TIR-tulliyleissopimuksen mukaisesti jatkossa. Ja tämän vuoksi olemme tänään hallinnon päätöksellä päättäneet, että vedämme tämän venäläisiä kulutusliikkeitä koskevan takaus irtisanomispäätöksen pois. Eli nyt annetaan löysiä ja sitten katsotaan, että ryhtyykö tämä juttu toimimaan siellä Venäjän rajalla. Nythän siitä ei ole saatu sen toimivuudesta tai toimimattomuudesta oikeastaan mitään tämmöisiä väliaikatietoja, vaan nyt on sitten koittanut uusi aika ja katsotaan sitten uudet kujet. No, tässä syntyi semmoinen pattitilanne sen takia, että tätä sopimusta ei voida lähteä käytännössä toteuttamaan ennen kuin SKAL on vetänyt tämän oman ultimaatuminsa pois. Ja me nyt halutaan todella katsoa, että toimiiko se, ja sitten voidaan tehdä tietenkin uusia päätöksiä, jos todetaan, että se ei toimi. Ja tietenkin edellytämme Suomen tullihallitukselta ja myöskin meidän kansainvälistä järjestöltä IRU:lta, että he valvovat, että tämä sopimus sitten käytännössä myöskin toteutetaan. Eli näitä ajoneuvoja ei tuolla pidätetä eikä takavarikoida liikenteessä. Ja myöskin nämä vanhat maksuvaatimukset, jotka ovat vastoin TIR-konventiota, niin ne todella sitten vedetään pois. Mm.
No mitäs jos tässä olisi käynyt toisin tämän päätöksenteossa sillä tavoin, että Suomen kuorma-autoliitto olisi sanonut, että stop tykkänään nyt tämä koko juttu, lopetetaan tämä tirpeilleily venäläisten kanssa, niin mitäs se olisi Suomelle ja EUlle aiheuttanut? No se olisi todennäköisesti aiheuttanut sen, että tämä järjestelmä tässä rajan ylittävässä liikenteessä olisi halvaantunut ja myöskin Suomen osalta se vaikuttaa silloin siihen, että meidän kautta kulkeva tämä niin sanottu gateway-liikenne olisi siirtynyt johonkin muualle ja Suomen ja Venäjän välissä liikenteessä olisi todennäköisesti johtanut lyhyellä tähtäyksellä siihen, että venäläiset olisi entistä suuremman osan näistä kuljetuksista vieneet, koska he olisivat pystyneet järjestämään tämän tullitoiminnan toisella tavalla, mutta meikäläisillä se olisi varmasti ollut paljon vaikeampaa. No, tässä oli katsomisen paikka. Tiedetään, että venäläiset maailman sivu ovat olleet kauppiaskansaa. Sen nyt pienen Suomen pitää sitten katsoa tällä tavoin. Onko tässä jotain tämmöistä, kun maallikko on kysymässä tämmöistä ajattelua, että ihan yleiseurooppalaisesti Suomi oli jonkunnäköisenä puskurina ja kokeilemassa toimivuutta tuossa ennen kuin sitten näihin jyrkkiin toimiin ryhdyttiin? No normaali menettelyhän olisi tietenkin se, että viranomaiset toteuttaisivat näitä toimenpiteitä. Eli olisi vaikka lopettanut sitten näiden venäläisten karneiden avaamisen Suomessa ja se olisi varmasti vaikuttanut hyvin nopeasti siihen venäläisten tuloon mukaan tähän sopimukseen, minkä ovat tehneet. Mutta nyt sitten me jouduttiin tekemään tämä irtisanomistoimenpide ja jos näitä sopimuksia ja näitä muita ei olisi saatu aikaa, niin se olisi todella johtanut siihen, että tämä kuljetus venäläisten osalta ja ehkä koko Euroopassa olisi sitten loppunut. Seppo Saini, lopuksi, onko Venäjän taholta annettu minkäännäköisiä takeita tai sitoumuksia siitä, että mennyt on mennyttä ja nyt lähdetään puhtaalta pöydältä? No se sitoumus on se sopimus, jonka he ovat allekirjoittaneet meidän kansainvälisen järjestön kanssa ja tietenkin tämän IRUn pitää sitten valvoa, että se toteutuu semmoisenaan. Siellä on myöskin Venäjän tullikomitean päällikkö antanut omia uusia määräyksiään omalle kentälleen ja me tietenkin haluamme myöskin nähdä, että ne ovat tiedossa ensinnäkin tuolla tullitoimipaikalla Venäjällä ja että myöskin niitä sitten toteutetaan, eli ajoneuvoja ei enää takavarikoida. Aika kovaa peliä. No kyllä se näyttää olevan.